Jari Arnio karkasi sen kanssa, kun kelasi, et silloin olisi jotain vielä jemmassa. Eli siis Helsingissä sattuu olemaan kuivaa. Kelasi, et kuka olisi sellainen huijattava nuija, jolta pysty saada pari kynnyriä hasaa. Tai mitä vaan se sattuu saamaan mistä kasaa? Oliko se Hollanti vai Tanska? Joku liiviäijä oli siellä sen kanssa. Eli siis se päätti saada kuljettaa. Ei siitä sitten kannata muutenkaan sekaantua rikokseen, jos on poliisi, koska saattaa tulla, että omat kaverit tulee kotiisi. Ja ne muuten tietää, missä asut. Se on helppo pala niinku fasu. No, päätettiin karkaa vankilasta. Se sanoi, että jodelokää koskaan hankin lasta. Sanoi, että nyt on myöhäistä. Adoptoi tossa muutaman, kun kävin chillissä syömässä. Nyt saa tulla tuolla tekstarilla ilman, että kenen kanssa sekstaa illan. Vaikka jossain kissamiksan takakontissa hommat hoituu joka kerta niinku Tomilla. Koska se on läntinen Westside. Arnio sano siihen, että hai. Tarviin hasaa. Hei hei, tarviin hasaa, tarviin hasaa. Hei hei, tarviin hasaa.